Jaret Röykä täällä, morjens. Ja musta on aina yhtä kiva kuunnella vanhan Nespelin alkumusiikki kokonaan alusta loppuun ihan hiljaa hiiskumatta. Pelauksessa siis Faxanadu varmaan, tai jo sitten lukea sen tuosta main titlestä jo. Tää nyt vähän ehkä tavallaan hölmöpeli tehdä, koska tässä on pelattavaa tosi paljon ja tässä kestää pitkään ennen kuin pääsee oikeasti raapasemaan edes pintaa. Ja mä en ole itse asiassa tätä aloittaessa edes varma, että haluanko me tehdä tästä nyt niin kuin täydellisen tai lähes täydellisen läpipeluvideon, vai haluanko mä vaan nyt pelailla tätä 30 minuuttia ja fiilistellä sitä, miten hieno peli tää on. Mutta en mä tiedä, annetaan se muotoutua tässä nyt sitä mukaan, kun videota tehdään. I want you to see the king right away. Vaikkakin juuri vasta saavuit, asia kunnossa. No näin, mulla sulle on aikaa, kun mä menin sen kuninkaan luokse ihan ekana. Tää on yksi mun lempi NES-pelejä ihan kevyesti. Tää on mun mielestä yksi parhaita NES-pelejä. Lyöntiä ylöspäin. The dwarves are already in town. No niin. It looks like the end is near. Näette ylihyppääminen ilman mitään saappaita tai mitään apuja on ihan tautisen vaikeeta. No ei se ihan tautisen vaikeeta, mutta aika hyvin sen pitää. Aika tarkkaan sitä täytyy kuitenkin ajoittaa. Puhu mulle. Viimeinen kaivo on lähes kuivunut. Täällä on niinku tosi lohduton meininki. Ei, kun mun piti käydä se hitsin papin luona ensin. Ihmeen uskonnollisia nämä vanhat NES-pelit. Ihan sale kuollaan nyt tässä. Tää tuli vedettyä läpi jo pienenä. Alle kouluikäisenä. Meidän iskä osti tämän pelin meille, kun me oltiin muuttamassa Simpeleiltä Kuhmoon vuonna 1992. Silloin mä muistan, että iskä osti tämän sitten, tämä vedettiin sitten läpi vielä vanhassa kotikaupungissa. Ja sitten tässä, itse asiassa tässä on tosi lämpimät muistot mulla, koska mä muistan sitten, kun me oltiin muutettu, ja toki oltiin muutettu useiden satojen kilometrien päähän kotoa vanhasta kodista, mikä oli sen ikäisenä kaverina, mä olin 6 silloin, niin oli, tai 7 itse asiassa, ihan just täyttänyt 7, niin se oli aika iso juttu sen ikäiselle kaverille, että kaikki kaamut ja kaikki jäi sinne, niin sitten muun muassa tää peli auttoi aika hyvin siihen sitten, että sai silloin sitten pikkusen niin kuin jotain muuta ajateltavaa. Vaikka toki nyt se oli ihan fiiliksissä siitä muutosta ja kaikesta jo muutenkin, mutta glad you could. Come, disaster has befallen us, alright. The elf fountain water, our life source has stopped. Noniin. Kaivot on tyhjänä. Kaikki on mennyttä. Kaikki on totaalisen mennyttä. No niin, ja moni lähti, mutta ei tullut ikinä takaisin. Ja mä olen viimeinen toivo. Mä saan 1 500 000. Aivan liian vähän. Sillä pitäisi siis ostaa kaikki aseet ja kaikki. Joo. Joo, mutta kuitenkin, niin sit mä muistan sit silloin, mä olin uudessa kodissani pelaamassa tätä peliä. Mä hetkeksi unohdin, että me oltiin muutettu, koska mä vaan tuijotin TV-ruutua. Do you want martial art lesson?
Okei, okay, I guess. Oliks toisen lesson? Voi vittu huijari. Eli B:tä pitää painaa, muuten se vaan antaa sen automaattisesti, siinä ei tule mitään yes tai nouta. No ehkä se oli ihan... Ehkä se oli ihan ok ottaa tosta tuota energiaa, että mä en pääse, mutta periaatteessa varmaan kannattaisi siellä sairaalassa käydä hoitamassa ne jutut. Ja sitten me tarvitaan aseet tietysti. Mä tykkään tästä tosi paljon, että mihin tästä tulee toi tekstikenttä ja sit siihen tulee toi tyypin naama tohon viereen. No me tarvitaan tommonen ja... Niin aivan, mutta täytyy ostaa kaikki nyt erikseen täältä. Deluge me tarvitaan. On loppurahat, koska mä käytin saakeli siellä martial art lessoni, mikä antoi mulle vaan helttiä, eli oli ihan kusetusta. Poteja me tarvittais täältähän, niitä kannattaa ostaa, kun täällä on halpaa. Ja sit me tarvitaan, ai niin, mut hei, mehän saa sitä mashia lisää helposti. Ja me tarvitaan ne avaimet. Riittääköhän mun avaimet, tai siis rahat nyt kaikkea, mitä mä tarvitsen. Röökihuules tää jätkä vetelee täällä. J-avain sieltä. Mä en muista, kannattiko näitä ostaa pari tästä. Ehkä kannatti. Älä yritä liian kovaa. Hyvä sano. Tässä on kyllä hyvä maailmanlopun meininki. Oikeasti kaikki on mennyt pieleen. Huomattavasti parempi diili on tämä. Ja sitten vielä se lääkäri. En mä halunnut puhua sulle. Go straight ahead. Joo, mä en ole eksymässä kaksulotteisessa NES-pelissä. Noniin, päästään mut nyt jatkamaan. Aivan näin tätä rahaa tässä grindattiin, ja sitä muuten grindattiin aina pitkään ja hartaasti. Se antaa aina ton kolikon, eli se täytyy vaan käydä tappamassa 100 kertaa, että saa sitten ostettua kaiken, minkä haluaa. Tää oli tässä, ja tuossa The Battle of Olympuksessa, niin tää grindaaminen, siinä oli Olivian kerääminen, ja tässä oli tää... Tää rahan kerääminen, niin se oli kyllä siis... Se oikeasti koetteli luontoa aika paljon. Mä muistan nimittäin aikanaan, kun mä pelasin tätä läpi, niin tässä saa ostettua sen ihmeaurinko. Vähän niin kuin toi Deluge oli, mitä tuolla Magicillä käytetään, mutta se on semmoinen aurinko. Mä muistan paljon se maksoi, mä mennään kohta tsekkaamaan se, se on tuossa seuraavassa levelillä, mutta... Mutta se maksoi! Paljon. Ihan hulluna. Ja mä en tiedä paljon kauan mä keräsin siihen kolikoita tämmöisellä enemmien hakkaamisella, mutta kauan, pitkään ja hartaasti.
Muistaakseni heti seuraavassa kylässä on huomattavasti kalliimpaa kaikki, eli täältä varmaan kannattaisi ostaa kaikki, mitä irti lähtee. Titteli aina nousee, kun käy pappeja. Papeille vähän mielistelemässä. Perususkontohomma. No, ostetaan siltä vielä yksi J-avain huntilla. Koska muistaakseni niitä tarttii, jos ei, niin myydään sitten poikkea. Ja tältä kaverilta ostetaan eliksiirit ja kaikki täyteen. No, poteja tarttis kyllä. Eliksiiri tuosta. Eliksiiri on siis sellainen, että kun mä kuolen, niin se pelastaa, mutta se nostaa muistaakseni sekä ton heltin että matchikin täyteen sit kuolemasta. Eli sen kanssa voi pelailla suhteellisen rauhassa. Se on itse asiassa aika mahtavaa, koska aina välillä unohti, että aina mulla oli eliksiiri. Sitten kun menee ihan paniikista, oli jossain luolastoissa ja yrittää olla kuolematta. Ja sitten kuolee johonkin, ja sitten on ihan silleen, että ei, ei. Ja muistaa, että ai niin, mulla oli jo eliksiiri, jees. Joo, nää tosiaan, nää tiputtaa joka kerta kolikon, eli siis se on tietenkin aika kiva. Battle of Olympuksessa muistan, että ne ei ole todellakaan tiputtanut joka kerta, sitä joskus sitä sai piästä pitkäänkin. Nyt kun mä käytän ton avaimen, mä menetän sen myös sit samalla. Ja nyt mä ollaan sit seuraavassa maailmassa. Ja sieltä saa jo huomattavasti isompia lahjuksia kolikoista. Eli tonne ei nyt ihan hirveän pitkäksi aikaa ehkä kannata jäädä grindaamaan. Tai sit kannattaa miettiä, että ostaako niitä avaimia useamman, että pääsee sitten tänne grindaamaan rahaa. Ja sit sinne ostoksille, jos siellä on paljon halvempaa. Mut mennäs kattoo. Oliko se niin, että siellä oli paljon halvempaa? Noihin ei tää pikkutikari yllä, ja mä en Deluge halua tuhlata tommosia, joiden yli pääsee hyppäämään ihan ilmaiseksi. Delugella ne saisi tapettua, eli sillä heitettävällä tutin näköisellä taikavoimalla. Kyykkyhän tää äijä ei mene, ei se osu siihen näin. Nämä muistin, niin se pidempi miekka sitten osuu. Tää oli yksi mun lempparipaikkoja grindata mashia, koska tässä noita hyppyheikkejä on kaksi, niin saa aina tupla mashit. Näistä ei saa mitään, vai saako näistä sen ihme leivän? Ei. Näistä ei saanut mitään. Ne on myös helppo tappaa. Vähän tommonen zombin näköinen tyyppi. Tuossa on kauppa, nyt me päästään katsoa se aurinko, että paljon se maksukaan. Eli 430 on nytten rahaa. Ja täällä myydään Kamhe Kemet Pai. Death on 12 500. Jessus sentään. Magic Shieldkin on 7 600. Mä muistan, että mä olen joskus kerännyt rahat näihin molempiin. Silloin on nimittäin grindattu noita vihollisia pitkään ja hartaasti. Se oli just siinä lapsuudessa hienoa, kun oli aikaa kaikkein typerä. Noniin. Tapetaan yksi tommonen huvikseen Delugella. Se ei edes kuole yhdellä. Se antaa helttiä meille. Ja me päästään kylään. Täällä oli muistaakseni sit harniskaa ja muuta myynnissä. Tää onko tosi hieno peli. Ai vitsi, mä dikkaan tästä pelistä tosi paljon. Ja mitäs täällä oli? Pikku kilpi 800. Täältäkin saatan handdäkkäri nostettua, jos on ollut niin sekopää, että on tänne tullut ilman Deluget ja potit löytyy täältä. Vielä meillä ei riitä rahaa mihinkään. Ja avainkauppaan. What are you selling? What are you buying? Ja J-avain tästä 40, se oli sen tuolla ihan oikein. Mä haistelin, että niitä kannatti ostaa kaksi. Tää näyttää juottolalta.
All right. Osta shieldi. Joo. Tää on huono puoli, että näille puhuu, kun painaa ylöspäin. Välillä tulee juteltua ihmisille ihan niinku... We block the passage. No niinpä niin. Niin välillä tulee painettua tota juttelunappia ihan vahingossakin. Ai, mikä meidän ränkki on nyt? Noviisi. No niin, nouseeko se nyt, kun me tultiin tänne? You need peace of mind. I will meditate with you. Yes. Ja sit saadaan salasana. Ottakaahan talte. Mutta ei me saatu ränkkiä tästä nyt yhtään lisää. Hei, mä haluun ränkkiä! Ei se antanut mulle sitä sormusta. Tekis mieli ampua sinut. $250 otetaan. Hyvä diili. Rahaa kuitenkin löytyy niin, että ei skeedalle taivu. Miks paikka tää oli? Pitäis kerätä rahaa ja hankkia kilvet ja kaikki tuolta noin. Mantra will return you to this world. Oho. Siis toisin sanoen ei ole vielä tallennusmahdollisuutta, joten ota salasana ylös. Nykyään näitä vanhoja Nintendo-pelejä pelatessa, vaikka ei pelaskaan emulaattoreilla ja ei vaan pelas ihan rehdisti oikeilla laitteilla, niin siinä on mahtavaa se, että älypuhelimella on aika helppo ottaa vaan kuva siitä koodista. Sekin helpottaa tosi paljon, koska niitä kun kirjoitti paperille pienenä, niin sitten iit ja ykköset ja ällät, pikku ällät ja kaikki näytti toisilta ja meni sekaisin. Ja välillä ne salasanat ei vaan yksinkertaisesti toiminut johtuen siitä, että oli merkannut jotain väärin. Niin nyt kun siitä saa kuvan puhelimella suoraan tuosta TV-näytöltä, niin ei mitään tämmöistä niinku sekoilua pääse tapahtumaan, että kaikki menee aina oikein. Pieniä elämän iloja. Paljon meidän piti kerätä 800 se kilpi. Melkein on kilpirahat kasassa. Tällä tavalla tässä tosiaan kerättiin sitä mashia. Välillä mä kävin hakkaas tämänkin tyypin vaihtelun vuoksi, mutta sitten se jäi ton piikki örvölön taakse välillä, niin kuin nyt. Välillä saa aina... välillä ne saa aina välillä niin kuin osuttua muhun. Niin kuin just näin. Voisi tappaa tuon, ottaa vähän helaa siitä. Vitsi, kun se hyppää. Ai! Mä joudun kuule mennä lääkärin vastaanotolle nyt sun takia. Hyvänen aika. Kylläpä se nyt hyökkää kiukkuisesti. Ai. Et oo tosissas. Täytyy mennä hankkiin helaa. Mistä näpistä se käyttää ton potin? Juo se. Ei se käytä sitä. Ei. Kaksi nappia käytössä, mä en saa käytettyä sitä. Okei. B ja alaspäin. Yeah! Kerätään nyt hirveät rahat. Olikohan tässä silleen, että sit sitä rahaa menettää, kun kuolee. Mä en muista enää, lähtikö puolet rahoista. Tai osa.
Ehkä. Kyllä tulee huolettomat lapsuusmuistot mieleen oikeasti tästä rahankeräyksestä. Sitten ties, kun läksyt oli tullut kotiin, läksyt oli tehty, kävi Nintendon ääreen, ei tarvittanut mitään muuta miettiä, kun näet örkkien tappamista, että sai pari kolikkoa siitä. Pääsi ostamaan sitten vähän paremman kilven. Tai isomman miekan. Kyllä tässä sen näkee, että hitto, että kestää pitkään oikeasti kerätä se 12 500, mikä oli. Siinä saa kyllä oikeasti grindata ihan huolella. Mutta kyllä se on sitten myös tuntunut hyvältä silloin. Ja miettikää, että siihen aikaan peleissä sai näitä itemeitä ja kamoja ihan vaan pelaamalla. Nyt täytyy kaivaa saakeli luottokortti esiin, että saat jonkun uuden skinin. Ja sä et edes tee sillä oikeasti mitään, se on vaan hieno. Et tässä niin grindattiin kyllä ja saatiin sitten tavaraa auki, mutta se myös auttoi sitten siinä pelissä. Äkkiähän tää menee. Paljon mä kerättäisin? Vielä kerran, jos mennään ostoksille. Melkein saatiin 2 donaa. Avainta me ei tarvita, eli HV sulle, mutta sulle meillä on rahaa täällä nyt jo paljon. Pikku kilpi me tarvitaan. Sinne menikin jo leijona osa rahoista. Ja ehkä me voitais ottaa vielä sitä potia lisää. Koska sitten me mennään sinne luolastoon, niin sinne me tarvitaan kyllä kaikki apu, mitä saatavilla on. Eliksiirihän meiltä löytyykin, eli sitä ei tarvita. Mä muistan vain, että se oli pirullisen vaikea. Se ensimmäinen luola. Varmasti tullaan kuolemaan siellä. Mutta se me hoidellaan. Se me mennään hoitelemaan. Mulle muuten se kilpiäs päällä vielä. Täytyypä laittaa kilpi kantoon. Noin! Much better. Melkein tekis kyllä mieli. Saattaa kuulostaa hullulta, mutta melkein tekis kyllä mieli. Kerätä rahat siihen isompaan kilpeen. Ei ehkä siihen aurinkoon, mutta siihen isompaan kilpeen. Itse toi hidastaa mun etenemistä, kun mun täytyy nyt houkutella se tänne. Äkkiä! Noniin, nyt mä päästin ensimmäiseen luolastoon. Mä oon viimeksi pelannut tämän pelin läpi joululomalla 2010. Mä muistan, silloin mä vedin läpi tän ja EA Sports MMAn siinä joululomalla. Eli aivan 10 vuotta sitten. Eli tässä on periaatteessa niinku faksaneiden juhlavuosi mulle. Mä sanoin näin pienenä, että toi on leipää. Se näytti mun mielestä leivältä. Saa muuten tarkkaan hypätä, että pääsee sinne.
No niin, nyt se on päästävä nyt. Mä tykkäsin siitä, miten nämä vanhat NES-pelit ei antanut tippaakaan armoa. Ton saa tapettua, kun sen ahdistaa nurkkaan, mutta sitten sen kaveri täällä on jo huomattavasti vaikeampi. Ne hyppää, pitää yrittää antaa sen aina hypätä yli, mutta noi voi aiheuttaa suuria ongelmia nämä kaverit. Ja aiheuttaakin. Melkein pitää yrittää olla paikallaan, antaa sen vaan hypätä yli, ahdistaa sen nurkkaan ja sitten hyökätä. Ja sitten muistaa, että okei, tässä kestää pitkään, mutta tätä magickiä ei kannata tuhlata, vaan se kannattaa säästää, niin tämä kannattaa vaan hoidella näin, että kiipeä ylös, odottaa, että toi tulee reunalle ja hyppää. Koska nyt jos mä ammun sitä delukea tota päin, niin mun magickit laskee ja mä tarvitsen kaikki ne magickit tonne, kun tämän luolan loppubossi tulee vastaan. Ja sit mun täytyy vielä taistella tieni ulos tästä luolasta, mikä on oma hommansa sekin. Vitsi, kun mä en nyt muista, että menettääkö sitä rahaa kuollessaan vai mitä se oli. Tää on aika helppo tappaa, paitsi että nyt multa ei onnistunut mikään. Odottaa vaan, että se tulee kohdalle, niin ja antaa miekkaa sille. Tule sieltä nyt. Tule nyt! Ei oo totta. Mä en jää tappamaan sitä. Ja sitten mä pääsin tänne. Eli siis. Mun deluket ei riitä tän hoitelemiseen. Vaan mä joudun lyömään sitä myöskin. Näin mä muistelisin ainakin. Vai riittääkö? Riittää. Kevyesti. Ja sit me saatiin hakku siltä. Ja hirveä määrä rahaa. Mä muistin, että tää ensimmäinen luola oli tosi vaikea, mutta tää on mennyt ihan itsestään. Ei tässä ollut mitään. Tää on ollut lastenleikkiä. Mulla on itse asiassa vielä, mulla on niinku energiaa kaikki vielä. Ihan hyvin kohdilla. Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että toi ei riittänyt noi täydet matchikit ees ton hoitamiseen, vaan sitä piti vielä lyödä miekalla, mutta yleensä aika kultaa muistat, mutta nyt se aika olikin tehnyt siihen vielä, niin kuin, vielä yhden vähän lisää vaikeutta. Kyllä me nyt hoidellaan nääkin tyypit tästä pois, saadaan rahat kotiin. Tää on ollut aika rahakas reissu meille. Nää nyt sinne vuohi. No kyllä hoitelee, jos niitten kanssa hätäilee, niin ne kyllä hoitelee sut. Sitä ei tulla vaan pääkylmänä, antaa se hypätä yli, koska se hyppää sun yli aina. No itse asiassa melkein helpompi hoidella kuin mitä nää on. En tiedä, olisiko Wörtti aina ostaa J-avain ja tulla tänne keräämään rahaa. En ole koskaan tehnyt niin, mutta se melkein voisi olla, koska näistä saa aika hyvät rahat. Kävisi vaan hoitelemassa näitä tyyppejä täältä. Varsinkin jos siitä ekasta kaupungista ostaisi niitä J-avaimia heti niin kuin isot määrät, niin se niin kuin oikeasti melkein voisi olla. Paljon se maksaa se kilpi? 7600, kun se oli. Mihin mun piti mennä nyt? Nyt me saatiin se hakku, niin aivan tää piti mennä hakkaamaan sillä hakulla. Madoc. Ja mites tästä pääs? Okei,
Tää on niinku vähän NES-bullshittia nyt right here, koska just tämmösiä juttuja NES-peleissä oli paljon. Miten ihmeessä mun pitäis mennä tosta? Tota voimajuomaa. Mä en pysty ampumaan sitä D-luokeenkaan tuolta. Niin tästä ei, tosta ei oikeesti ne aika vähän se otti sitä osumaan, mutta... Vastaavia juttuja on tosi monissa NES-peleissä. 3 000 olisi rahaa. Toi on itse asiassa oikeasti aika rahakas reissu kyllä käydä vaan tuolla. Pitäisikö mun kerätä vaan se kilpeä, iso kilpeä rahat? Täältä ei kyllä saa mitään, noista saa niinku parikymppiä näistä, mutta sieltä saa aina 100 kerrallaan perä. Vihoille ei ne niin vaikeita ollut. Jos ostaa sen J-avaimen vaan, niin sillä saisi sen aina hoidettua. Paljon se J-avain maksoi 200, eli ei se olisi kuin pari vihollista, sillä niin se J-avaimen kulut olisi peitetty. Ja siis grindaa siellä vaan. No voi hyvänen aika, eihän tästä voi päästä. Sen mä kyllä muistan tästä Faksanerista, että tässä oli paljon tämmösiä hetkiä. Siis tosta pääsee kyllä, mutta ehkä. Vai pitikö mun käydä ostaa jotkut puutsit? Ei, ei pitänyt, kyllä siitä pääsee. Ei vitsi sentään. Toi jätkä pitää kyllä tappaa, se ärsyttää mua niin paljon nyt, missä se lentorata menee. Ei, tohon seisomaan. Sieltä se tulee. Sekä tuolta eka kierroksen. Ei, ei se mene samoin reitteen edes. Voi vitsi, sä ärsytät mua nyt paljon. Mikä sä edes olet? Olkoon. Toi on hyvä helttigrindauspaikka toi. Tuolta sai ton käden, mutta mä en enää muista mitä se käsi teki, mutta mennään hakemaan nyt. Ja nyt me käytetään kyllä apua. Nyt me käytetään kyllä Deluke ton hoiteluun. Nyt. Ihan sikatarkka kaikkien hyppyjen kanssa. Ja lisää voimaa saatiin sieltä. Au. Heti tiputti alas. Pitikö mä ottaa se käyttöön jotenkin vai oliko se... Mä en muista enää. Oletpa sinä ärsyttävä veitikka. Mennään ottaa siltä vielä leivät kotiin. Power of Glove is gone. No joo, kylläpä kannatti. Kesti joku sekunnin. Sama tuho tässä nyt saman tien näillä, koska mä menen kuitenkin lääkärin vastaanotolle tästä. Sen verran runtua on nyt tullut saatua täällä. No niin. Ja tässähän tää tulikin nyt sit mielenkiintoista. Me tarvitaan, meillä on kilpi. Me tarvitaan pitkä miekka ja me tarvitaan haarniska. Ja me tarvitaan nää wing bootsit myöskin. Aloitetaan pitkästä miekasta. Ja sinne meni haarniskarahat ja kilpi ja noi bootsirahat, mutta pitkä miekka me ihan ehdottomasti tarvitaan ja me tarvitaan myös aika lääkärille. Mistä se miekka nyt löytyy? No, olisiko Weponista vaikka? No niin, paljon pidempi. Ylimääräinen pituus on aina hyvä näissä miekoissa. Kiinni. Ja nyt mä olen Butler, yes. Mä lupaan live upata siihen Butlerin nimitykseen. Kiitos vaan. Ja lääkäri. No niin. Mä tykkään tosta, miten tolle on animoitu NES-grafikoilla vähän tämmöset karvaset kädet tälle lääkärille. 5 000 pyytää tää kaveri siitä, että hoitaa mut kuntoon, mutta se on maksettava, koska en jaksa vitsi kävellä sinne edelliseen kylään, vaikka sieltä sen saisikin halvemmalla. Eli siis hintataso nousee aina koko ajan ja
jos sulla on enemmän aikaa kuin rahaa, niin mennä takaisin edellisiin kaupunkeihin ja hoida siellä sun bisneksesi, jos vaan pystyt, niin pääset halvemmalla. Joo, ja täällä oli GU-avainta ja J-avainta. Eli se J-avainta kannattaa vaan ostaa tuolta ekasta kylästä, koska se täälläkin on nyt tuplasti kalliimpi. Joo, ja sitten täällä on näitä tyyppejä. Nämä lentotyypit on superraivostuttavia. Ja sitten noi huppupäät, jotka ampuu nää, ne on myös superraivostuttavia. Menisikö se isolla miekalla kuitenkin? Kuinka kivuttomasti? Ei varmaan kauhean kivuttomasti mene. No meneepäs paljon kivuttomammin. Alright. Täällä oli tää. Aivan. Tähän piti saada se joku juttu, mutta en enää muista. Mikä sovi tuolla? Se muuten aukeaa GU-avaimella. Sitten siellä on toi salaovi myös tuossa vieressä, joka aukesi jotenkin, mutta en enää muista miten. Ja mä tarvitsen ne wingputsit myös. Eli nyt me joudutaan varmaan kuitenkin palaamaan taaksepäin tässä, koska näiden tappaminen täällä ei oikeasti vaan lyö leiville. Se ei vaan lyö. Eli me joudutaan todennäköisesti nyt palaamaan siis edellisiin kyliin ja grindaamaan siellä. Ja mulla on itse asiassa aika iso houkutus, että mä teen nyt niin, että mä vaan ostan vielä yhden J-avaimen. Ja hoidan sitten siellä luolastossa kaikki rahagrindaukseni. Mutta sitä ennen mä laitan tämän videon nyt tähän, tässä kohti packageen. Mutta eiköhän me nyt tehdä tästä part 2 ja pelata tätä peliä eteenpäin, sen verran kivaa tää on nyt ollut. Tää on hyvin todennäköisesti tämän vuoden viimeinen video meikäläiseltä, eli ei muuta kuin hyvää uutta vuotta kaikille. Jatketaan ensi vuonna, siinä on mun salasana. Joten ei muuta kuin morjens, ja ensi vuonna jatkuu Faksanödyn merkeissä sitten. Varmasti heti alkuvuodesta. Moi moi!